Suomi leikkaa, ja Suomi leikkaa kaikkein eniten maailman köyhimmiltä. 43% vähennys kehitysyhteistyörahoitukseen on todella dramaattinen. Ja tätä myötä Suomi ei enää myöskään kuulu normaaliin perinteiseen viiteryhmänsä Pohjoismaihin. Suomesta tulee rauhanturvaamisen pienvalta. Suomi luovuttaa myöskin kaikki mahdollisuudet parantaa maailman ongelmia kehitysyhteistyön keinoin ja puuttua pakolaisten ongelmiin heidän syntysijoillaan. Nyt on kehityksen supervuosi. Tänä vuonna hyväksytään YK:n kestävän kehityksen tavoitteet ja sovitaan niille rahoitus. Tällaisessa tilanteessa on vain oltava hyvin surullinen siitä, että kun kansainvälisen maineen rakentaminen kestää vuosia, jopa vuosikymmeniä, niin sen voi nähtävästi menettää kuukaudessa.